Oh, TPS:n päävalmentaja Pekka Virtaa, European Trophy on alkamassa viikonvaihteessa. Millaisin ajatuksin Turussa lähdetään Eurooppaan? No hieno asia, päästään pelaamaan, että kyllä tässä on odotettu ja kyllä se mielenkiintoinen turnaus oli itse viime vuonna ensimmäistä kertaa ja sitä taustaa vasten niin vähän valmiimpana mennään ja ehkä enemmän hakemaan jopa menestystä, että ei enää pelkästään totutella. Miten muuten, missä vaiheessa Turussa kauteen valmistautuminen on? Joukkue, millaisessa tikissä? No ihan hyvässä tikissä, että aikataulussa ollaan, niin kuin meillä on tapana sanoa, että nyt vaan niin kuin sanoin, päästään pelaamaan, se on tärkeä asia ja meillä on hyvä, me päästään aloittaa kotona tuossa noin pelit sen jälkeen, tuonne pieni reissu, mikä varmasti vielä tiivistää tuota joukkuetta ja mä uskon, että on ihan hyvä sapluuna meille ja palvelee tuota sarjan alkua. Niin, avausmatsissa kotona vastassa Liberec, millaisia ajatuksia herättää avauskerroksen vastustaja? No avauspeli kuitenkin avauspeli aina, että se, että ei me vastusta ihan hirveästi olla skautattu, että kyllä tässä niin kuin oman pelin kautta tietenkin lähestytään tätä asiaa, mutta ei se pois sulle sitä, että pyritään menestyä mahdollisimman hyvin ja ollaan valmiina, lähdetään heti kotiin voitosta taistelua. Miten muuten oma lohko, millaisia mielenkiintoisia vastustajia löytyy? No joo, niin kuin sanoin, mielenkiintoinen, että hieno päästään Sveitsiin toi meidän reissu tekemään, se on hieno maa kuitenkin. Ja sitten on Tappara vielä kotimaisena mittarina tuossa. Mun mielestä tosi kiva ja mielenkiintoinen lohko, että me ollaan ihan tyytyväisiä tuohon ohjelmaan kaiken kaikkiaan. Mites muuten, millaisiin tavoittein lähdetään Eurooppaan? No kyllä me lähdetään sitä lopputurnauspaikkaa tavoittelemaan, että ei se sen vähempää tarvitse lähteä tässä kohtaa mun mielestä tavoittelemaan.